Morjens, burvelit! Tänään on se hetki, jolloin laitamme tähän kannen kiinni. Tuppas vähän ulos sieltä, mutta se on sukkaasi hyvinkin. Ai, kun se kihisee oikein. Maksakkaan se joo vaikka. No, menen niin vittu sinne. No ne, se on jokin johtopäivä. Ja laitamme sen tästä tänne ympärille. Noin. Ja noh. Tuolta toi. Kiinni, ettei lämpö pääse karkuun. Tämä helma tähän batterin päälle. Näin tänne. Noin. Kaikki lämpövesi, lämpö batterista nousee nyt tuohon kiljuastiaan. Laitamme siihen tällaisen vesilukkotsydelmän, niin sellaisen tavallinen pulkutin sol. Kauppaa nyt tien lähtöä juuri kohta. Ensin vaan vähän vielä työmahaa. Ne öljyvät tai pumpuja. Jos katselin jostain pomppaista tuolla 1,2 litraa. Siinä. Kohta alkaa pulkuttaa ensin vähän toi kansi nousee tosta itse. Alkaa käymään. Pot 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 pot. Joo, ei muuta kuin mä lähden öljyn vaihtoon. Katselen toi miten toi kohta pulkuttaa. No nyt se vähän pulkutteli. Sieltä sitten tulee pikkukuplia. Se saa tosta lämpöä ja rupeaa oikein muimaan. Noin, se alkaa pikkuhiljaa siikään. Siellä se on poika lämpöisessä. Ei mitään, mä suun muuta. Se on moro.